Millaisena muistat opiskelijaelämän Savon ammattiopistossa? Se vähän mikä teki sitä ehkä hankalaa oli aina se, että kun oli sitten jonkin verran opintoja siinä ohessa. Oletko koskaan ajatellut vaihtaa alaa uudelleen ja lopettaa uran media-alalla? Asiakas vaikka olettaa, että se osaat lukea niin täysin hänen ajatuksiaan. Apua. Moi kaikille! Tänään meillä on vieraana graafinen suunnittelija, yrittäjä ja Savon ammattiopistosta valmistunut Niko Heikkinen. Moi Niko! Terve! Sinä tulit Varkauteen Joensuusta asti. Kiitos paljon, että löysit aikaa jutulle. Joo. Miten matka sujui? Ihan hyvin, eipä oikeastaan. Junalla kulin tänne. Milloin olet ollut viimeksi täällä? Voi. 2018. Oi, pitkästä aikaa. Joo, kyllä, 2018. Sinulla on todella mielenkiintoinen urapolku, koska et aloittanut urasi media-alalla. Voisitko kertoa lisää siitä? No siis, mä ihan pienestä pitäen olen aina ollut kaikista luovasta tekemisestä niin kuin kiinnostunut, mutta en sitten niin kuin, vielä silloin kun 9-luokalla aikoinaan löytiin lappu eteen, että mihinkä haluat niin kuin opiskelemaan peruskoulun jälkeen, niin en tiedä, oliko media-alalla silloin vaihtoehtoja, tai jos oli, niin jotenkin en niin kuin sitä sitten, niin kuin huomannut ja sitten päädyin valitsemaan sitten, niin kuin mikä seuraavaksi siellä kiinnosti, mikä oli sitten sähköala ja lähdin sitten siihen, mutta sitten kuitenkin myöhemmin päädyin sitten kuulemaan alasta ja olin, että sitä voi opiskella. Mä en edes tiennyt, että niin kuin media-alaa voi opiskella, niin sitten heti otin tilanteesta kiinni. Hain tänne sitten heti, kun oli mahdollista. No, oliko vaikea vaihtaa alaa, kun olit jo valmistunut? Ei ainakaan silloin ollut, että kävi aika niin kuin semmoinen hyvä tuuri, että olikohan mulla niin kuin töistä silloin loma alkamassa ja sitten kuulin, että Varkaudessa voi opiskella media-alaa ja oli vähän niin kuin silleen sen aikaisen työhön tympääntynyt, niin sitten otinkohan Oppoon yhteyttä. Ne oli jo alkanut ne opinnot 1-2 viikkoa aikaisemmin ja annoinkohan me todistuksen sisään ja sanottiin, että haluatko aloittaa. Se oli tyyliin silloin, kun mulla se loma alkoi, niin siinä meni sitten irtisanomisajat sai siihen samaan niin kuin sovittu ja kaikki, niin se meni sitten tosi silleen, niin kuin, kävi kyllä niin kuin kaikki palikat meni silloin paikoille itsellä. Olisiko voinut kuvitella lapsena, että tulevaisuudessa sinusta tulee yrittäjä ja sinulla on oma yritys? En ehkä lapsena vielä osannut kuvitella. Se tuli ehkä silloin ensimmäistä kertaa ehkä jossain takaraivossa vähän myöhemmällä iällä sitten. Lähempänä aikuista alkoi olemaan semmoinen, että olisi ehkä ihan hieno, mutta sitten se on aina vähän ollut semmoinen kuitenkin jännittävä semmoinen. Ja kävi sitten siinäkin sille hyvä tuuri, että sitten päätyi ammattikorkeassa on Karelialla semmoinen Y-akatemia-puoli, niin sitä kautta niin opiskelemaan, niin siellä sitten niin osuuskuntatoiminnalla harjoitettiin yritystoimintaa ja suoritettiin opintoja loppuun, niin sitten siinä sai vähän niin tietoa, mitä se yrittäminen on, ja sitten tutustui 2 opiskelijaan, kenen kanssa sitten laitettiin se yritys pystyyn. Että en ehkä yksin yrittäjänä olisi uskaltanut lähteä. Se antoi vähän niin kuin turvaa sille, että on 2 muuta, niin ei ole sitten niin kuin ihan yksin. Että jos tulee jotain, mitä pitää selvittää, niin sitä ei tarvitse välttämättä yksin selvittää, että on niin kuin 2 muuta siinä niin kuin sitten apuna kanssa. Mutta siinä onnistui todella hyvin. Milloin sinä ymmärsit, että graafinen suunnittelu on se ala, johon sinä haluaisit sitoutua tulevaisuudessa? Ihan ensikosketus tuli täällä Savon ammattiopiston puolella silloin graafiseen suunnitteluun, että sitä aikaisemmin en ollut varsinaisesti tehnyt, mutta se ehkä vielä silloin se kipinä siihen syttynyt, että se ehkä tuli enemmän sitten niin kuin ihan vaan vapaa-ajan kokeiluja ja tämmöisten myötä, että tuli esiin vähän silloin ammattiopistosta valmistumisen jälkeen harrastettua live-striimaamista Twitchiin, niin tuli tehty niitä kaikkia striimi-elementtejä, tuli tehty paljon
itselleen ja sitten kavereille niin graafisena suunnitteluna. Niin sitten se vähän niin kuin sytytti sitä kipinää ja sitten ammattikorkeassa sitten se niin kuin lopulta konkretisoitu, että se tuli just asiakasprojektia ja vastaavaa, niin sitten siinä pääsi tekemään niin kuin oikeille asiakkaalle sitä sitten. Niin siinä ehkä sitten niin kuin se into vasta rupesi oikeasti niin kuin sitten olemaan, että tämä on hauskaa tekemistä. Hyvä, että sinä olet jo aikuinen. Muistatko, mistä sinä haaveilit lapsena? Niin on kyllä aina ollut semmoinen haaveilija, että on varmaan ollut niin kuin aika monta haavetta. Et ihan pienenä me tykkäsin tehdä kaiken maailman Lego-animaatioita ja tämmöisiä. Se on varmaan ollut enemmän joku tommonen niin kuin videopohjainen ollut silloin enemmän se kiinnostuksen kohe, että mikä on silleen hauska, että nykyään me aina markkinoidaan meidän yrityksissäkin sitä, että koetetaan tehdä kaikkea muuta paitsi liikkuvaa kuvaa, että yritetään pysyä kaikessa, mikä ei liiku. Sinä vaihdoit alaa melkein heti valmistumisen jälkeen. Miksi päätit opiskella mediaa juuri Savon ammattiopistossa? No se oli helppo valinta silleen, että kun asuin Varkaudessa silloin, niin se oli helppo siitä valita. Että siinä se oikeastaan oli silloin, kyllä. Voisitko sinä sanoa, että olet tyytyväinen ammattikoulun valintaasi? Oon todellakin. Aika nopeasti kävin sen silloin. Varmaan niin nopeasti kuin sen pystyi melkein suorittamaan. Ja aika monen määrä siinä tuli oppia. Siinä sai oikeastaan kaiken sen, mitä tarvitsi siihen, että pystyi sitten esimerkiksi itsenäisesti niin kuin jatkamaan niin kuin oma-oppisesti asioiden selvittelyä ja oppimista. Itselläkin kun on sitä mielenkiintoa, niin sitten vapaa-ajalla tulee paljon tehty kaikkea. On aina tullut tehty, niin se antoi niin kuin valmiutta siihen, että niin kuin ei enää ollut niin vaikea lähteä tekemään jotain, kun oli niin kuin ne kaikki perusta oli niin kuin rakentunut siihen, niin se oli helpompi lähteä tekemään niin kuin monimutkaisempia asioita. Puhutaan vielä enemmän sinun opiskelusta täällä. Mistä sinä pidit eniten sinun opintojen aikana? Oliko sinulla esimerkiksi lempikurssi tai projekti? Tällä ollessani mä tykkäsin tosi paljon 3D:stä. En tiedä, onko sitä enää, mutta se oli silloin niin kuin se oma suosikki. Se on vähän jäänyt sille ajan myötä poikkeen nyt, kun ei sitten ollut sitä samaa ohjelmaa kotiin saatavilla, niin en ole jaksanut vielä Blenderia opetella niin hirveästi. 3D oli silloin ihan omaa suosikkiä. Ja varmaan puhutaan myöhemmin tästä, mutta voisitko kertoa nyt enemmän, millaisena muistat opiskelijaelämän Savon ammattiopistossa? Se oli ihan, siis siitä on kyllä hyvät muistot. Ja oli niinku aika semmoinen, mikähän se on se sana, pääsi heittäytymään. Ja itsekin on silleen kuitenkin aika introvertti luonteelta, niin siinä niinku, mutta se niinku opiskeluympäristö ja niinku luokkakaverit ja kaikki, niin se ei niinku tuntunut niin kuitenkaan niinku hankalalta heittäytyä. Niinku, että kaikki on tosi niinku hyvä henkinen porukka oli aina. Mitä sinä luulet, voimmeko me sanoa, että opiskelu Savon ammattiopistossa oli sinulle hyödyllistä? Oli. Se, just kaikki ne perustat, mitä siinä sai niin kuin ohjelmistoihin ja valokuvaamiseen ja videokuvaamiseen ja ihan kaikki, niin varmasti niin kuin en olisi siinä pisteessä, missä tällä hetkellä on, jos en olisi käynyt täällä. Ja sitten mielestäsi, voisitko sinä neuvoa nuoria esimerkiksi hakemaan Savon ammattiopistoon media-alalle? Kyllä, jos alaa kiinnostaa, niin todellakin. Se on vielä niin kuin laaja ala lopulta, että tälläkin niin paljon kaikkea pääsee tekemään, että, että jos ei nyt yksi tietty siellä välttämättä kiinnosta, mutta joku muu, niin se on niin kuin ihan. Ja jos luovasta tekemisestä ylipäätään niin kuin tykkää, niin kannustan kyllä kaikkia. Et varmasti niin kuin täällä on jotain, mistä jokainen tykkää, ellei niin kuin sitten on niin kuin minä kaikesta tekemistä aika lailla nauttii media-alaan liittyen. No sitten opiskelun jälkeen puhutaan sinun työelämästä. Eli sinulla on todella upeita työnäytteitä ja varhaisista projekteistasi minä pidän eniten
kuvitelliselle kosmetiikkabrändille Louhille. Kyllä, sinun suosittelemastasi visuaalisesta ilmeestä. Voisitko kertoa, miten sait idean kautta Kalevala-projekteista? Se oli näitä me tehtiin, se vähän jäi silleen lyhyen se idea sitten ajan puitteissa, mutta tehtiin meidän yritykselle meillä oli niinku ideana, että ruvettaisiin niinku tekemään markkinointikampanjaa, että tehdään niinku erilaisia tommosia brändi-ilmehaasteita käytännössä, missä oli niinku Kalevala oli se pohjaidea, että otetaan Kalevalan hahmoja ja sitten tyyliin heitetään noppaa tai arpaa, että minkä alan yritys esimerkiksi ja sitten joku niinku teema siinä piti, että oliko siinä Louhessakin oli, että sen piti sitten olla niinku jollakin tapaa niinku koottimainen piti olla. Ja muistan, että se oli kyllä melkoinen päävaiva sitä lopulta tehdä kyllä sitä projektia, kun just se, että mikä niinku louhi sitten on, kun sen taustan sitä niinku lukee ja näin, niin se ei ole just silleen, kun se ihan perinteinen kaunis homma, niin se meni hyvin yliajatteluksi ja haastavaksi silloin, mutta kyllä sitten ihan ok tuli sitä lopputuloksesta sitten, kun tehtiin se. Se oli semmoinen omaa haaste kautta markkinointimateriaaliksi yritykselle. Minusta oli todella rohkea kautta Louhea kosmetiikkabrändin hahmona, koska Kalevalassa hän ei ole perinteinen kaunotar. Miksi olet varma, että tämä idea toimii? En enää muista. Meillä oli hirveät perustelut oli silloin, kun keskusteltiin kanssayrittäjien kanssa. Siinä oli kaikkea sitä Pohjolaa ja vaikka mitä siinä sitten oli taustalla ja se niinku, itse kun en enää muista oikein, että mikä siinä oli, mutta se oli ihan hyvin perusteltu sitten kuitenkin lopulta se, niinku se idea siinä takana, mikä oli. Ja sitten kun se yhdistyi siihen niinku koottiteemaan, niin se niinku tuki aika hyvin sitä sitten, kun niinku, sekin on niinku enemmän semmoinen alternatiivityyli sitten on niinku, ei ole ihan se ehkä normaaleinta se, että se vähän silleen, niin se jotenkin sitten yhtyi siihen aika hyvin. Mistä muualta sinä saat inspiraatiota yleensä? Varmaan ihan se perinteinen, että somesta ja muiden töistä lähtee varmaan se ensimmäinen aina ja sitten on noita jotakin semmoisia tapoja, millä me haen inspistä esimerkiksi ihan vaan semmoisia perusluovia menetelmiä käyttää, että heittää ideoita vähän niin kuin paperille tai johonkin random generaattoriin ja sitten vaan niin kuin arpoo sieltä ja kahtelee, että mitkä niin kuin ideat sopii, kun niitä yhdistää, niin niistä saattaa saada joskus ihan hienoja ja luovia ideoita, kun ottaa niin kuin vähän laatikon ulkopuolelta niin sanotusti saa niitä ideoita sille. Miten random generaattori auttaa sinua? No se oli tommoinen esimerkki, että jos ne laittaa vaikka, no ei sillä nyt ole niin väliä, mutta vaikka esineitä ja sitten vaikka värejä ja jotain, niin sitten niistä saattaa olla joskus tosi niinku semmoisia ideoita, mitkä ei niinku normaalisti tulisi mieleen, mutta sitten niinku ajattelee, että hetkonen muuten, että saattaa toimia. Tai sitten niinku ihan ylipäätään niinku jossain graafissakin ilmeessä, niin värejä ei voi jo silleen niinku lähteä kokeilemaan, että vähän niinku laatikon ulkopuolelta, että mä en kokeilisikin vaan tuosta, että jos yhdistäisikin jotain, mitä ei ehkä normaalisti ja sitten kahtoisi, että ei itse tuo, mutta sopii aika hyvin tuo. Sinä luit Louhi brändin visuaalisen ilmiön jo valmistumisen jälkeen, mutta muistatko, oliko sinulla opintojen aikana mielenkiintoisia projekteja tai oikeita asiakkaita? Oli meillä siitähän tuo meidän yritys lähti kokonaan silloin oikeastaan liikenteeseen, että meillä oltiin siinä Y-akatemian puolella Kareliassa sitten mihin siirryttiin niinku puolet väliin opintoja, eli oli pari vuotta oli jo medianomi-opintoja takana ja sitten siihen mentiin ja tähän kaikkeen meillä ei nyt nimeä, mutta oli siinä useampi paikallinen toimija oli, että yhdelle tehtiin verkkosivua, sitten tehtiin käyntikorttia ja muuta, no ei kun niin kokonainen visuaalinen käytännössä brändi-ilme tehtiin yhdelle asiakkaalle ja sitten oli kampanja-ilmettä ja elementtejä tehtiin toiselle ja sitten jossain kohtaa vähän niin kuin
jos ruvettiin miettimään, että hei, meillä on asiakkaita, niin pitäisikö meidän niin harkita tätä, niin kuin, että jos jatkettaisiin niin koulun jälkeenkin niin tätä toimea, sitten päätettiin perustamaan tuo osakeyhtiö. Oltiin siis vielä silloin opiskelijoita, kun se sitten perustettiin viimeisen vuoden puolella. No, sinulla on todella iso työkokemus. Ehkä voit antaa vinkkiä. Joskus jopa yksinkertaiset tehtävät, työtehtävät asiakkaalta voivat olla haastavia. No, työtehtäviä kuin esimerkiksi tehdä roll-upin tai somemainoksen suunnittelu, mutta asiakas esimerkiksi ei tiedä, mitä hän haluaa saada, mutta lopputuloksen pitäisi silti olla hyvä. Oliko sinulla tällaisia tilanteita? Ainahan se on vähän haastavaa, että oikeastaan sanoisin, että kaikessa tuossa tekemisessä niin valtaosa haasteista kuitenkin tulee just siitä, että jos se kommunikaatio ei pelaa, että jos on väärinymmärryksiä tai asiakas vaikka olettaa, että se osaat lukea täysin hänen ajatuksiaan, niin se on, pitää olla tarkat, meilläkin laadittuna aika tarkat semmoiset kysymyslistat, mistä me voidaan katsoa, mitä kaikkea ja miten tarkentaa ja miten oikeasti saadaan kaivettua se asiakkaan toivevisio esille ja sitten tietenkin se yhdistetään vähän aina omaa ja koittaa saada semmoisen. Kaikkein paras tilanne on se, että saa lopputuloksen, mikä miellyttäisi molempia, että itseä ja sekä asiakasta, mutta joskus se on sitten myös tultava vähän vastaan ja voi olla, että vaikka itse aina olisi niin tyytyväinen, niin pääasiassa asiakkaan sitten niin tyytyväiseksi. Mutta se on se kommunikaatio on siinä tärkeää, että siitä se tulee suuri osa päävaivasta. Jos on heti alusta asti vähän epävarma, että mitä olet rupeamassa tekemään, niin se on se, mistä se kitka syntyy sitten. Mutta jos asiakkaalla on kova kiire ja meillä ei ole aika kommunikoida, mitä tehdään? Sitten tehdään parhaan mukaan että no ensimmäinen, jos on kovaa kiire, niin se pitää realistinen olla siinä, että jos nyt on mahdoton kiire, niin sitten joutuu jo kääntämään sanomaan, että ei ole mahdollista, mutta ei ole tuommoista tilannetta nyt tullut vastaan. Mutta sitten tehdään, vaan koitetaan parhaan mukaan saada tehtyä. Et yleensä siinä on hyvä viesti heti sitten alkuun asiakkaalle sitten, että kun on tämmöinen kiire, niin saattaa joutua sitten jostain vähän tinkimään, että ei vaan ehdi sitten. Mielestäsi voiko koskaan olla alusta asti täysin varma, että asiakas on tyytyväinen lopputulokseen? Ei sitä ikinä voi etukäteen tietää, mutta siis ainakin itsellä aina ollut se periaate, että se tehdään silleen, että se on lopulta tyytyväinen, vaikka kuinka monta verosta se vaatisi sitten, että se sitä sitten työstetään vaan. Et kun aina ei voi tietää ja voi olla just hyvin erilainen visio sitten kuitenkin, tai sitten tosi pikkutarkka. Mutta yleensä se on enemmän silleen, sä oon huomannut, että se on itse kuka on pikkutarkka, että jotain logon kulmaa nyssyvät siellä hirmu tarkkaa, eikä kukaan huomaa sitä pientä pyöristystä, minkä olet sinne tehnyt, mutta ja sitten olet hirmu itsekriittinen siitä, että onko se nyt, se on semmoinen, pitää osata olla itsellekin vähän armollinen aina tuossa tekemisessä, että ei saa olla liian perfektionisti kuitenkaan. Itsekriittinen on varmaan meidän paras ystävä media-alalla. Valmistumisen jälkeen sinä lähdit opiskelemaan Joensuuhun. Miksi päätit jatkaa opintoja? Ihan suoraan en ollut vielä mennyt Joensuuhun, että Helsinkiin lähdin ihan ensimmäisenä töitä etsimään ja kävi ilmi, että aika moneen paikkaan haluttiin sitten, että ei ollut vaatimuksena, että tarvitsi olla median omi paperit, mutta se katsottiin eduksi ja sitten kun Helsingissä kun oot, niin hakijoita oli aivan tolkuton määrä per paikka. Niin sitten se jossain kohtaa vaan oli, että kai se pitää käydä hakemassa median omiin paperit sitten ja oli muutenkin sellainen tilanne siinä, että oli vähän auki, että mitä seuraavaksi tehdään, niin sitten oli aika hyvä valinta lähteä, että lähdetään opiskelemaan taas. Miten sinä sait idean perustaa oman yrityksen? Voisitko kertoa enemmän siitä, koska se oli jo sinun opintojen aikana? Se oli se oikeastaan, että alettiin silloin sen 2 muun luokkakaverin kanssa pohtimaan sitä, että pitäisiköhän yritystä pistää
ihan opiskelujen jälkeen. Ja sitten se niin kuin lähti aika nopeasti sekin rullaamaan siinä sitten, että ruvettiin tekemään niin kuin suunnitelmadokumenttia ja kahtomaan. Meillä oli niin kuin siinäkin hyvä tuuri, että kun oltiin opiskelemassa ja vielä niin kuin semmoisessa yrittäjyysympäristössä silloin, niin saatiin jonkin verran opintoja suoritettu sillä ja saatiin opinnäytetyö kirjoittaa sitä yrityksen perustamisesta. Ja saatiin sitten se, niin kuin mitä just on tullut huomattu, että monella niin kuin yrityksellä ei ole siihen samalla tapaa mahdollisuutta niin rauhassa laatia niin kuin kaikkia niitä strategioita ja niin kuin suunnitelmadokumentteja, mitä niin kuin yrityksillä on hyvä olla. Niin saatiin kaikki niin kuin aika silleen rauhassa suunnitella ja käydä läpi ja tehdä niin kuin just kaikki suunnitelmat, että mitä jos tilanne X tulee ja näin. Että se aika lailla se idea lähti sitten, niin kuin en mäkin lopulta innostunut sitten helposti aina noista, niin olin sitten heti, että no vaan, mennään vaan perustamaan tämä hyvä juttu. Muistatko, oliko se enemmän vaikea aika tai rauhallinen? Opiskelujen aikaa. Mm-hmm. Vähän sekä että. Se vähän mikä teki sitä ehkä hankalaa oli aina se, että kun oli sitten jonkin verran opintoja siinä ohessa, niin että sitten niin saat ne opinnot vietyä loppuun siinä, että meillä oli aika hyvin silleen vapautta siinä, että se oli se loppuaika opiskelusta, niin se oli ihan itsestään kiinni se valmistuminen, että meillä ei ollut enää mitään niin kuin siinä lukujärjestystä, vaan me niin kuin kirjattiin tunteja tekemisestä ylös ja piti kirjoittaa esseitä ja tämmöistä. Ja nehän oli oikeastaan ne haastavimmat sit siinä loppuajasta, kun halusit niin jo keskittyä koko aikaisesti siihen, niin kuin, että kaikki energia siihen yritykseen, niin sitten eihän ne esseet ja tämmöiset ja opinnäytettyjen kirjoittelut niin siinä sitten houkutellut, mutta kyllä niistä selvisi sitten, että ne oli vähän se haaste enemmän ehkä siinä niin kuin sille itseään motivoida sitten niin kuin sitä koulua vielä viedä loppuun siinä, kun oli jo vähän niin kuin tuntui, että olisi jo koulu käyty sitten kuitenkin jo loppuun, kun pääsääntöisesti yrityksen parissa pyörittiin aika lailla. Sinulla on todella paljon osaamista. Graafinen suunnittelu, valokuvaus, videokuvaus, editointi ja nyt pelin kehitys. Ja nyt puhutaan enemmän siitä, eli olet kirjoittanut, että vapaa-ajalla sinä kehität pelejä ja nyt sinulla on iso projekti, rytmipeli. Voisitko kertoa siitä? Joo, se nyt on ollut vähän jäissä viime aikoina, mutta se kyllä olisi tarkoitus loppuun saada vietty. Se on rupesin tekemään sitä tuossa, milloin se oli? On sitä varmaan 1,5 vuotta, kun mä sitä rupesin tekemään. Tai alkutekijöitä sitä projektia, mutta peleihin innostus tuli kanssa silloin ammattikorkean puolella. Oli pari pelikurssia, niin niistä niin sai semmoisen pohjan ja vähän ymmärrystä niin koodaamisesta ja tämmöisestä. Ja sitten, oli tylsää yhdessä kohtaa, niin ajattelin, että mitä seuraavaksi sitä rupesi vapaa-ajalla tekemään. Ja päädyin sitten, että pelejä voisi ruveta tekemään. Rytmipeliprojekti on ollut aika silleen, on ihan ylpeä siitä, että se on aika vaativa, kun pitää olla kaikki ajoitukset ja kaikki tää toimia tosi niin kuin millisekunnille ja siinä sitten on se näitä pelissä niin kuin päämekaniikkana, että voi laittaa minkä tahansa niin kuin äänitiedosto MP3 heittää sinne pelikansioon ja siinä pelissä voi valita vaikeuden ja se niin kuin generoi sitten sen musiikin pohjalta niin kuin semmoisen algoritmin kautta, niin sen taso on suoraan valmiiksi mitä pelata, niin se on ollut se niin kuin päämyynti kärki sitten siinä, jos sen valmiiksi joskus saisi, niin että se pystyy generoimaan niitä niin kuin tasoja biisistä kuin biisistä. Koetko, että graafisen suunnittelun taidot auttavat sinua pelin kehityksessä vai ovatko ne täysin eri aloja? Auttaa tosi paljon, että toki jos niin kuin varmaan jotain niin pelialaa jos miettisi, niin siellähän nyt on erikseen sit monesti niin kuin just graafikot ja illustraattorit ja koodaajat ja kaikki. Mutta niin kuin sille, jos itsekseen tekee tai pienessä tiimissä, niin se siis ihan melkein niin kuin pakollinen taito. Et jos haluaa niin kuin tehdä sitä
pelistä sitten niin kuin jonkin näköisen, niin kuin, että se ei ole vaan semmoinen, miten se nyt sanoisi, tekniikka-demo, niin se pakko. Se on kyllä semmoinen, mihin me aina paljon käytä aikaa. Se vähän muuttaa enemmän se peli just aina välillä ulkonäköä, kuin että se edistys mihinkään suuntaan. Että kun me vähän kokeilin aina, että mikä ilme siihen toimisi ja tein kaikki grafiikat melkein kokonaan uusiksi ja kokeilin, että tämähän on hyvä. Ja sitten hetken päästä ei, se oli se edellinen sittenkin parempi. No sitten, millaisia suunnitelmia sinulla on tulevaisuudelle? Me en hirveästi kehtaa sinne tulevaisuutta suunnitella. Että mä oon huomannut, että sillä hetkessä kun koittaa elää, niin on ehkä vähän parempi. Että se tuntuu, että se niinku pitää stressitasot aina pienempänä. Mutta tällä hetkellähän myös yrittämiseen koitan keskittyy. Toinen haavehan tietenkin on, että just vaikka, että jos en ehkä sille niin kunhan luovaa tekemistä saa tehdä, niin en ole ikinä silleen, niin kuin, en ole tyytymätön niin silleen, että aina jos tulee vasta kysyä, että niin kunhan mä saan luovaa tekemistä tehdä jollain tapaa, niin mä oon tyytyväinen. Että oli se sitten yrityksessä tai jonkun toisen niin palkkalistoilla tai sitten mitä ikinä, että kunhan on niin mieluisaa tekeminen, niin se on niin voitto aina mun mielestä. Oletko koskaan ajatellut vaihtaa alaa uudelleen ja lopettaa uran media-alalla? Ei mielellään. Se on silleen, että on käynyt mielessä, että jos niin kuin, että eihän sitä ikinä tulee vasta, jos kun ei voi tietää, niin sitten että mutta ei kyllä niin kuin, ei sille aina kun rupeaa miettimään, että mikä olisi joku muu niin kuin, sitten, niin kuin, että jos vaikka niin kuin, kävisi pahin tilanne, että lähtisi työt alta eikä olisi enää niin kuin, löytäisi mitenkään, kun media-alakin on tosi kilpailtu ala, niin sitten ei, kyllä me aina päänyt siihen, että se on aikalaisen, ja se on vielä niin laaja kirjo lopulta, että se kattaa kaiken niin kuin semmoisen just videon, niistä valokuvaamiseen, graafiseen suunnitteluun. Ne on kaikki niin kuin itselle mielestä tekemistä, että kunhan jotain niistä saa tehdä, niin se on niin kuin, että muuten niin kuin en itseäni lokeroi siihen, että nyt pakko on graafikko olla koko ikäni, että voin lähteä valokuvaamaan, videokuvaamaan tai vaikka valojen kanssa pelailemaan, että se on Millaisia neuvoja sinä voisit antaa nuorille, jotka haluavat tulla media-alan asiantuntijaksi? Että ei rajaa sitä opiskelua pelkästään niin kuin oppikursseihin ja näihin, että myös oma semmoinen niin tiedon jano, että hakee myös niin oma-aloitteisesti ja vapaa-ajalla ja uskaltaa kokeilla. Se on, niin kuin, on huomannut, että silleen oppii parhaiten, kun lähdet vaan kokeilemaan ja tekemään niin kuin, ihan miettimättä lopputulosta. Etenkin jos niin kuin, teet just jonain omana vaan harjoitusprojektina vaikka jotain, niin silleen oppii parhaiten tekemään. Tämä on todella tärkeä ajatus myös mielestäni, että uskaltaa kokeilla. Se on todella tärkeää. Joo. Kiitos sinulle paljon upeasta keskustelusta ja tsemppiä sinulle. Kiitoksia ja kiitoksia kutsusta tänne. Ihan mukava tulla käymään, näkemään minkälaiset tilat ja miten muuttunut täällä ylipäätään niin edellisen opiskelupaikan meininki.